Mitä pitäisi tehdä, jos tulisi maanjäristys? Mitä tekisit? Menisin tämän turvallisen oloisen pöydän alppiin. Tuollakin on pöydän. Sä menisit tähän ja mä menisin tähän kaksi pöytää tässä paikassa. Ja tuolla me sitten oltaisiin. Ohjeiden mukaan se on. Sen jälkeen on vasten, että voi toivoa, että Isä Jumala on myötämielinen. Mä luulen, että tässä paikassa ei olisi paljon toivoa, koska nämä talot kyllä on haju. Aha. Se on vakaa ammattillinen. Mitä sä kirjoitat sinne kortteihin? Kirjoitan tänne, että Christmas greetings from the sunny state of California. Joo, hyvä. Kortti on hieno. On, on. On. Joo, tosi makea. Okei. Olemme täällä North Beachissä, Little Italyssä ja istumme tällaisessa kahvilan terassilla, joka on lämmitetty ja se auttaa näin hienosti tämmöisen kylmänä sateisena päivänä ja harvoin tulee Suomessakaan koko päivää kävettyä sateessa ja esimerkiksi kengät ovat likomärät, mutta onneksi tämä maihari auttaa pysymään lämpimänä ja Irish coffee, jonka juuri nautimme tässä. Olemme tästä Columbus Avenuella matkalla kohti City Lights kirjakauppaa ja sen jälkeen jatkamme jonnekin, mutta tulemme tuolta Fisherman's Wharfilta, joka tämä sateella oli aika ankea. Ostimme liput Alcatrazin vankilasaarelle ja totesimme, että aika turistirysä se on, varsinkin silloin kun on season. Mutta tämmöisenä off-season ihmisinä, niin tämä on meille juuri vakuutteluttimme mukaan parasta mahdollista aikaa. Mielenkiintoista, se kaikki autoja ja ajajatkin on Kiinalla, tai Aasia. Hey, but this is not for us, this place. Joo, tää on se San Francisco Chinatown. Näyttääkö täällä Kiinalta? Blade Runner Metropolis 2020. Time.
heat, we talked so much about it, and what a sensational tight end he is. But the most important thing. No, nyt ollaan syöty sitten jouluateria. Miten me syötiin? Syötiin se chunilainen useamman ruokalajin ateria, joka maistuu osittain erittäin hyvälle ja osittain vähän ehkä oudolle. Mutta hyvä se oli joka tapauksessa. Niin. Joo. No, se on niinku rainy night in Chinatown. Tää on hauska. Joulupäivä. Vähän ihmisiä liikkeellä, kun on joulu. Meillä on Niin. Takaosassa on kuitenkin sellainen osasto, jossa saa oppium. Mulla on jotain hieruntaa varmasti. Todennäköisesti. Tää oli mitä oli restrooms, joten vois kuvitella. Niin, just oli jotakin. Viva Lasseppo! Okei, me mennäks me sinne tuota piikkapakkaan. Tää on ainut ilta ilmeisesti vuodesta, kun City Lights Bookstore on tuota suljettuna joulupäivä. City Lights, they aren't all right. Täällä on kyllä jotakin. Vetää röökit tänne ekana vai? Onko tuo ihan kauhean täynnä? Ei mitään viitin mennessä ihan helvetin täynnä. Ei ole yhä vapaa. Joo joo. Mä en tykkää. Mä tykkään niinku Louis Manuel tyhjien kapakoiden estetiikasta. Tää on nyt kuolee, tossa on tää Larry Hustler. Aha. Larry Hero. Larry Clinton Hustler Clubin lähellä on Vesuvio Cafe, Beat-kapakka, joka on tässä. Ja tässä on sitten tää City Lights Bookstore. Eli täällä on San Franciscossa noin 50 metrin siellä kaikki olennainen. Henkinen ravinto, viina ja naiset. Yes, I'm crazy. Okay. Just going. Merry Christmas. Bed down and sandwich. Welcome. Welcome to our crazy lunatic place. Hän on Mongoliasta, hän ei kuule mitään. Kuulitko tämän? Ei kuule.